Ready, steady, go! Matchko bag. Matchko bag. Vittu mitä ihanaa. Eikä mä mene Hernesaaren rantaan Steffun veneelle Tammiseen. It's a job. Someone's gotta do it, and man's gotta do it. Yes I did, yes I did. Somebody please tell who the F I is. I am nigga now, so that's the computer. Got the truck and drop the tutor. Karit haisee ihan vittu paljulle! Moro moro moro! Hei, kesä on ihanaa, katsokaa! Kesä on ihanaa. Like me, mommy and daddy, because my... Vittu mä oon ruma! Hän sattuu mua naamaan kyllä. Toivottakaa mulle onnea sinne synttäreille. No hei rakas ystäväni Tinni, täällä rakas ystäväsi Diandra. Mä haluan toivottaa sulla ihan aivan mahtavaa, älyttömän hienoa syntymäpäivää. Juhlitaan niinku ennen vanhaa taas kun tavataan. Paljon onnea Tinni. Saat ihan milfiässä jo, että siitä se lähtee. Ei muuta kuin onnea. Just niin ja niin. Hyvää synttäriä hei Tinni. Hyvä homma. Yes. Tinni, pillu pare! Persen suti! Pillussa pare, perseessä suti. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Perlulle, sehän on Tiina Reetan syntymäpäivä. Onneksi olkoon tämän suuren merkkipäivän johdosta. Paljon onnea! Tiko tiko. Tiina-Reetta Wikström, oikein ihanaa syntymäpäivää toivotan sinulle. Tänä viikonloppuna juhlitaan aivan reppuaukilevällä, mutta otetaan silti vähän isimmin kuin siellä Waterlandissa ennen vanhaa. Onneksi olkoon Tiina. Inkiltä kanssa ja Liisalta. Hähähä. Luulin, että se oli. Ei ollut. Paljon onnea, Tinni! Tinni, herra jumala, miten paljon haluan toivottaa sinulle onnea. Olet niin ihana rakas pikku mussukka. Onnea! Paljon onnea, Tinni! Tinni hommat kääntyy ylös. Tänään se päätyy asti lämään. Eikä paljon mikään tänään sua hämää. Kun sä lähet vetää päppää. Onnea. Yo, Tinni! Se on Roope Salminen ja koirat, baby! Hyvää syntymäpäivää! Fuck yeah! Hey Tinni, it's Adam, and I wanted to wish you a very happy birthday. Solly wrote what I'm supposed to say in Finnish, but I can't read it because there's too many dots. Hyvää syntymäpäivää? Something like that. Happy birthday! Moi Tinni, halusin toivottaa sulle maailman parasta synttäriä. Nauti. Etteikö te sen fiiliksen, kun ette oikein muista mitään? Miten menee? Mulla on kylpyläpäivä. Mä ehkä kuolen. Tinni, älä vielä kuole, koska tänään on... Yeah, I guess so, yeah.